Uusi tarina on saanut alkunsa. Hän palasi takaisin. Okei, tää on vähän liikaa. Minä palasin takaisin uudella energialla, uusilla ideoilla. Minä olen Kirill Sultansson. Поехали! Jos sä eksyit nyt tähän videoon, niin todennäköisesti se tarkoittaa sitä, että aloitit opiskelemaan kieltä jo aikuisiällä. Osanottoni siitä tästä kohtaa on varmasti kade kaikille lapsille, jotka imee sitä kieltä kuten pesusieni. Mukavuusalueelta poistuminen ja ylipäätään sen faktan hyväksyminen, että sä oot ihan huono kielissä, siitä koko intohimo, kaikki nää sun motivaatiot, ne vaan lähtee. Sä et vaan enää halua opiskelemaan uutta kieltä. Tässä videossa mä kerron 3 vinkkiä, miten sä pystyt oppimaan kieltä tehokkaasti. Ja ne ei ole sellaisia mikä tahansa vinkkejä, että hei nyt lue paljon tai vaikka opi huolellisesti kielioppia tai puhu muiden kanssa, vaan ne on sellaisia niin kuin jo tarkistettuja vinkkejä minulta, jotka on oikeasti auttaneet minua opiskelemaan suomen kieltä, ja sitten näiden vinkkien avulla mä räätälöin suomen kieltä, sen suomen kielen aksenttia korkealle tasolle. Ennen kuin me mennään vinkkien pariin, niin tässä on pieni info kaikille maahanmuuttajille. Terve, minä olen Kirill. Minulla on idea, good teknologia. Minä tiedän appi, josta saa miljoona. En osaa selittää. Jos sinulla on sellainen fiilis, että susta voisi oikeasti tulla joskus yrittäjä, mutta sulla on hankaluuksia vaikka jakaa ideoita ihmisille, tai sit sä et osaa yhtään tehdä liiketosuunnitelmia, tai sitten sulla on jonkinnäköisiä vaikeuksia suomen kielen kanssa, niin mulla on oikeasti tosi hyvä uutinen sulle. Jos sinä olet korkeakoulutettu maahanmuuttaja ja sinulla on halua ryhtyä yrittäjäksi, niin Kokoma-hanke teki 2 kuukauden kestävän koulutuksen juuri sinua varten. Koko koulutus on täysin ilmainen ja siinä käytän juuri nämä asiat läpi, mitä sä pelkäät. Ja hei, ei ole mitään väliä minkä ikäinen sä oot. Joko sä oot 20, 40, 60, kaikki ovat tervetulleita, koska yrittäjyys kuuluu kaikkiin. Linkki koulutuksen löytyy kuvauksesta, joten tsekkaa jos sua oikeasti kiinnostaa ja me jatketaan. Ensimmäinen vinkki, löydä oma motivaattoris. Se kuulostaa tosi itsestään selvältä, mutta sä et vaan koskaan tule oppimaan kieltä, jos sulla ei ole tiettyä päämäärää. What are you waiting for? Do it! Vaikka matkustaminen muihin maihin, tai sitten vuorovaikutus toisten ihmisten kanssa, tai ihan mitä vaan. Joku sellainen lausahtus, että mä haluan joskus oppia venäjää. Niin se ei ole kyllä, rakkaat katsojat, se ei ole päämäärä. Se on toive, se on unelma, se on ihan mitä vaan, mutta se ei ole päämäärä. Jos sinä olet epävarma siitä, että onko sulla hyvä päämäärä vai ei, mä suosittelen käyttämään SMART-kriteerejä. SMART-kriteereissä jokainen kirjain tarkoittaa jotakuta ominaisuutta. Aloitetaan vaikka S. Eli S on specific ja suomeksi sanottuna se on tarkkaan määritelty. Tässä kohtaa me mietitään, että kuka sitä kieltä oppii, todennäköisesti se on sinä. Miksi, miten, minkälaisia apuja sä käytät. Mä käytin esimerkiksi minun suomen kielen opettajaa, peukut hänelle. M on mitattavissa. Omalla kohdalle mä otin tavoitteeksi oppimaan suomen kieltä B2-tasolle siinä 1 vuodessa, koska se oli vaatimuksena silloin ammattiopistossa. A. Achievable, eli suomeksi sanottuna saavutettavissa. Eli otetaan oikeasti sellainen tavoite, joka on saavutettavissa. Vaikka jos otetaan esimerkiksi, että joku ihminen haluaa oppia suomen kieltä 1 vuodessa vaikka C1-tasolle, niin uskaltaisin sanoa, että aika isolla todennäköisyydellä se on melkein mahdotonta, koska taas jälleen kerran katsotaan niitä C1-vaatimuksia ja ne on tosi korkeita. Sen takia otetaan sellainen realistinen taso, vaikka mä otin sitä B2-tasoa ja B2-tasolla mä tässä voin lukea, että mulla piti olla kyky säännöllisen vuorovaikutuksen ja piti ilmaista informaatiota monipuolisesti, piti osata argumentoida tehokkaasti ja mitä isompi tavoite, sitä enemmän töitä tietenkin tarvitaan. R, relevant, eli suomeksi sanottuna oleellinen. Onko nyt tää hetki oleellinen kielen opiskelulle? Onko tulevaisuudessa sellaisia asioita, jotka estää sua kielen oppimisesta? Omasta kokemuksestani voin sanoa, että nyt on se kaikista paras hetki oppia kieltä tai tehdä jotain uutta tai kokeilla jotain ihan vierestä, koska se ihmiskeho, se aina niinku pelkää kaikkia. Sen takia tehdään nyt. T, time bound, eli suomeksi sanottuna
aikataulu on määritelty. Kuten ehkä muistatte mun omasta tarinastani, että miten mä muutin Suomeen, niin mulla oli tasan 1 vuosi oppia suomea riittävälle tasolle, eli B2-tasolle, ja sen jälkeen sitten oli se H-hetki, kun oli kaikki nämä mahdolliset pääsykokeet, jossa piti vaan jo puhua, jossa piti ilmaista kaikkia mun ajatuksia, jossa piti taistella muiden kilpailijoiden kanssa ja piti suorittaa kaikki kokeet. Mua se ei koskaan pelottanut, koska nyt jotenkin jälkikäteen mietittynä, niin silloin kun sulla ei ole riittävästi aikaa, sä saat aikaan huomattavasti enemmän asioita, kun sulla on niinku tosi paljon aikaa, liikaa aikaa. Joten se on ihan hyvä juttu, jos teille ei ole riittävästi jossakin tehtävissä aikaa, niin sitten te olette tosi tehokkaita. Juuri nämä tunnit, kun te teette, vaikka te opiskelette uutta kieltä, te olette yllättävän tehokkaita. Toinen vinkki, puhuu itsekseen. Siis tällä hetkellä netin kautta pystyy löytämään tosi helposti ja kätevästi kantapuhujia ympäri maailmaa. Jos vaikka haluat oppia venäjää, niin löytyy 100 000 venäläisiä, jotka ovat valmiita auttamaan sua siinä vaiheessa. Let me speak from my heart in English. Muiden ihmisten kanssa poistut tosi nopeasti sun mukavuusalueesta ja sitten pääset heti hyödyntämään sitä kieltä käytännössä. Esim. Omalla kohdalla mä tapasin Lilian, eli suomenkielisen opettajan, jonka kanssa me ollaan opiskelleet suomea vuoden verran. Ja siis me soitettiin koko ajan kännykällä, mä olin bussissa, me tapasimme, koko ajan puhuttiin suomea, vaikka molemmat ymmärtää venäjää. Alkumetreillä mulla oli pari Facebook-kaveria, muistaakseni Mikkelistä ja toinen oli Rovaniemeltä, niin heidän kanssa me viestitteltiin aika paljon, mutta se ei riitä. Se ei riitä, että sä vaan viestittelet ja sitten joskus sä oot suomen kielen tunnella. Sä tarvit jotain muuta. Ja se muu on sinä. Hei, puhu itsekseen. On mun vinkki sulle. Terve Kirill, mitä sä oot muuten mieltä suomalaisista? No siis suomalaiset on tosi hyvä kansa, mä tykkään, että Suomessa on tosi rauhallista ja joo, itse asiassa mä oon täysin samaa mieltä sunkaan. Venäläiset ovat tosi äänekkäitä ihmisiä. Joo, ovat tosi sellaisia keskusteluja mä joskus olen tehnyt, kun mulla ei ollut vaan harjoittelukavereita. Vaikka on jo tutkitusti todistettu, että muiden ihmisten kanssa vuorovaikuttaminen on tosi tehokas tapa oppia kieltä, mutta sitten kun niitä ihmisiä ei vaan yksinkertaisesti riitä, sä asut Venäjällä, sä haluat oppia suomea, ja sitten puhumalla itsekseen, sulla on aina mahdollisuus tavallaan harjoitella ja treenata suomen kieltä. Tietenkin tässä kohtaa pitää unohtaa täysin, mitä yhteiskunta sanoo sulle, että mitä on normaalia ja mitä ei. Sä opit päivittäin kymmeniä uusia sanoja elokuvista, radiosta, kirjoista, mutta sitten puhumalla itsekseen, sä taas jälleen kerran, sä pystyt hyödyntämään niitä samoja sanoja sun puheessa. Ja sitten kun sana on toistettu vähintään 2 tai 3 kertaa, niin sit se kyllä tarttuu tosi hyvin mieleen. No ainakin mun kohdalla se toimi niin. Jos olet katsonut uutta elokuvaa, niin kerro itselle, että mikä se elokuvan juoni oli, että mistä se kertoi. Ja yritä käyttää nimenomaan niitä sanoja, mitä sä oot tämän päivän aikana oppinut. Nauhoittaminen auttaa yllättävän hyvin joissakin tilanteissa. Eli joskus vuonna 2012 niin mä nauhoitin päivittäin mun puheita ja joka kerta mä bonkasin tosi paljon kaikennäköisiä virheitä, mitä tuli mun puheeseen. Ja sitten mä yritin korjata niitä ja sitten ensi kerralla mä en enää huomannut niitä. Tässä on itse asiassa yksi pätkä vuodelta 2012. Voinko mä lainata kitaraa, koska kello on noin 3 ja koska mun täytyy soittaa yksi biisi näkytornilla. Ja kolmas vinkki, mitä mä annan teille tänään, on fake it until you make it. Okei, nyt mä tuun kaapista ulos. Kaikki kyselee, että mistä tää aksentti on peräisin. Ja nyt kyllä tässä kohtaa on vaan pakko totea, että mä oon matkinut tätä aksenttia Juha Tapiolta. Joo, anteeksi Juha tai kiitos ja anteeksi. Ainoastaan mitä sun pitää tehdä on vaan suoranaisesti vaan matkia joitakin tiettyjä asioita. Etenkin kun kyse on aksentista. Eli käytännössä mä tein niin, että mä pistin se biisi pyörimään, sitten yritin ymmärtää ainakin jotenkuten näitä sanoja siellä, ja sitten kun mä tajusin, että mistä biisistä on kyse, että mistä se biisi kertoo, sitten mä vaan niinku laitan sanasta toiseen pausille, ja sitten vaan lauloin sen Juha Tapion perään. Tyttö naapuri,
öihin valkeisiin, kansas kauniit niin, kesät Okay. Kokeilkaa. Se toimii yllättävän hyvin. Etenkin jos teillä on se musiikkikorva. Eli te pystytte kuulemaan, että miten se ääntäminen menee. Juho Tapion lisäksi mä kattelin yllättävän paljon animaatioelokuvia. Ja tarkalleen sanottuna mä kuuntelin animaatioelokuvia. Sen takia, koska siis mä oon jo kerran joskus niitä kattonut, näitä autoja tai sitten Toy Storya joskus lapsuudessa. Ja nyt mun tarkoituksena oli vaan kuunnella, että miten sitä samaa juonta kerrotaan suomen kielellä. Joten fake it until you make it. Se oli siinä. Nyt sä kyllä tiedät, että minkälaisia tipsejä ja triksejä minä käytin, niin mä oikeesti toivon, että ne auttaa myöskin sua. Et mä en oo ainoa sellainen outo äijä, joka puhuu vaan itsekseen. Ja jos saatat olemaan korkeakoulutettu maahanmuuttaja, niin kato se linkki alhaalla, niin siellä Lampki järjestää oikeesti tosi hyvää koulutusta. Ja me nähdään seuraavissa videoissa, vallataan YouTubeen. Ciao!